Joo, terve. Lähettäpäs pitemmittä puheita tuonne mäille yrittämään. Tuon reki, pikku reki jäljessä on ja otin vähän puita. En muista, onko siellä puita tuolla laavulla. Laavulla niin lähettäpäs yrittämään tuosta ummen läpi sinne laavulle. Mäkihän sinne on aikamoinen mäki tuossa. No niin, ei muuta kuin... Nyt on taika tärkeässä asemassa, kun pitää piästä sinne laavulle. Pitänä vähän ryyppää.
kallistuu tuossa veltossa niin paljon. Siellä taakse. Vientikö se sitten? Vienti se ehkä vähän. Mitenkö se huomaamataan mäntuu suksi tuonne taakse? Tää vähän, mutta ei pahasti. Ei pahasti vian tänne. Voin rapas nyt lähteä sitä. Hiästihän sitä, hengästyttää ihan. Aina sitä joutuu tuon kelekan kanssa temppuilemaan. Tuossa on niin viltto tuo. Joo, nyt ihan ensimmäiseksi hurjasti kiitoksia. Tuhannesti kiitoksia. Teille tilloojille ja kahtojille. Se tuli 5000 eilen aamulla täytteen. Nyt näkyy olevan jotain, oliko se lähtissä. 5019. Joo, kyllä on mennyt mukavasti nyt taas tämä tuhat tilauksellista. Eihänpäs ensimmäiseksi tuli. Tule tehdä ensimmäiseksi. Mulla on tuolla nyt parempi kirves. Kirveskin mukana.
onko tuossa sopivaa. Nämä pitäisi oikein oppista tähän semmoset kiehiset erämiehen. Semmoset pitäisi tehdä. Nää on tämmösiin kiehissiin tottunut, että kirvelä vaan. Lähtisikö se tuosta? Sanokkeen lähteekö se tuosta? Kirveskiehiset, tähän voi olla hyvin kirveskiehisiä. Varmasti. Ei ole oikein hyvää tervasta tänään. Onko tuossa parempi? Ei ole hyvää siinä. Mitäs tuossa on? Tuossa on hyvä. Ei se nyt sitten tuulekaan, vaikka se ei tuolla kehata tulla vara-akulla sytyy. Ei. Otan tuosta halon tuossa pölökyllä näitä.
Niin se oli elokuuta, kun viimeksi käyttiin näihin täyttyvän 1000 tilojan nuotiolla, niin se oli elokuuta, mitähän päin veli ollut. Annahan tuohon jo lämpimään lähettyville makkaan. Alkaa ne tuossa jo vähän hehkua, eikä tule savua. Voisi olla vähän alempanakin hyvä. Laskettavasti vähän alemmat. On tosiaan semmonen mukava talvinen keli. Puissa on lunta. Lunta aika hurjasti. Elokuusta lähtien niitä on pikkuhiljaa tullut. No oottanut tätä, että päästään tuosta tänne laavulle. Tuli yllättävän nopeasti tässä tämä lopputilloja. Joo, mitähän siitä on? Siitä on Keväällä kaksi vuotta sitten minä ensimmäisen videon laitan tänne. Niin se oli, joo. Se ahmavideo, niin YouTube. En ollut täällä juuri muuta kuin katsellut tuota videoita. Kahtelinhan minä sitä ennen. Niin. Olin minä jo rekisteröitynyt, oliko se 2007. 17, kun minä rekisteröin ensimmäisen kerran tänne. Ihan todella mukavaa aikaa. On ollut tosi mukavaa tämän videon teko. Ja vielä näitä nyt pitää vaan sitten jatkoa, jos on kahtojia ja ei tule mitään sairauksia, niin pahempia, niin kyllä minä vielä jatkan näihin tekkoon. Nyt olisi seuraava homma se naru-uitto tuonne jää alle, mutta se pitää, nyt on niin paljon lunta jo jään päällä, että se on tehtävä pimmeä aikaa. Se ei näy se valo tuolta lumen läpi nyt ehkä kunnolla. Tietysti jos tämä seuroisi ja ottaisi sen lumen pois siitä, niin minä jo suunnittelin, mutta ongen nuo uistimen siimat pitäisi panna siihen ja semmoinen rautalanka, vaikka tuommoinen siihen poikittaa, siihen lauttaa ja sitten niistä uistimen siimoista ohjata sitä lauan kulkua. Ja sattuisi entiseen avantoon. Se nyt ei kauan tietätä se avanto, jos ei satu. Kyllä mä kerran uitin, kun keskeltä katkesi naru. Tuo uittonaru, niin uitin tuota paksun jää aikaa, niin sattui entiseen avantoon. Se oli kyllä ihme. Vaan se nyt on semmoista harrastusta, että lähtee pimmeellä vetämään se naru sinne ja verkko panna samalla. Silloin se näkyy hyvästi se lamppu. Se pitäisi tehdä tuossa. Nyt ei sen lanan loppuun pitää tehdä siihen vaan sen vetopuomi nyt. Mutta ei vielä ole kiirettä lannoomaan, kun ei täällä pysty, sitten on niin vähän loppu. Täällä mäillä on vielä erikoisen vähän lunta. Nyt ei ole mikään huippunuotio, kun
Siinä on tuo, ei ole tuota tervaspuuta siinä nyt. Saattaisi se kanto tuossa jossain olla, jos kävisi ottamassa vähän. Ei näy ihan lähellä kantoa. Kävisin vähän lastuja ottamassa, mutta eipä tuota. Kohennettapas vähän noita puita. Onhan tuossa tulta. Laittapas kumo tuolta tuohon. Niin, meinaa reki hajota, mutta tuota, niin, ei onneksi. Onneksi tuota, pitää tarkastaa, onko se tuo auraas pysynyt. Pitäisi olla tuossa semmoinen ketju, joka ohjoisi tuosta jalasta tuonne ohi puu. Hyvin tuli tuon mäin. Ei paljon tuo lumia vielä vastusta kelekkoon. Epätasainen on vähän tuossa tuo pinta. Muan pinta tuossa. Minkälaista puuta sitten on tuolla? Taitaa olla koivupuuta tuolla. No, kyllä siinä sen verran on tulta. Nyt etä paljon lämmön takia tarru. Nyt on vähän epätasaisesti tämä talvi. Se Etelä-Suomessa varmaan alkaa hävitä lumeet. Tää noista kommenttiloista, niin siellä häviää lumeet alkaa pois kokonaan kohta. Joo, noista kommenttiloista, niin minä en tiedä, mitenkä se niin ihmeiltä YouTube käyttäytyy nyt, kun vaikka mulla on asetuksista, että kaikki kommentit sallitaan, ei saa pisteen niitä tarkastukseen, ja kaikki asetukset pitäisi olla kohillaan, niin se pistää niitä ja poistaa, ja pistää tarkastukseen niitä, ja sitten merkkailoo. Se on tullut nyt merkkailoon niitä epäsuosit, taikka mitenkä siinä oli, että ei oo, mitenkä siinä luki nyt, niin ei oo kunnollinen kommentti, mitenkä siinä luki, että. Mut kuitenkin, ja vaikka kommenttilöissä ei ole minkäänlaista vikkoa, ihan normaali kommenttia pistää tarkastuksessa. Vaikka siellä pitäisi olla mulla asetuksissa, että ei tarkasteta niitä. Ja mennään aika tarkaksi nyt tuo. Ja nuo alapeukuttajathan se poisti kyllä kansa kokonaan. Ja sitten tullut, onko sitä 4-5 päivää, niin tuli kymmenkunta kommenttia, joita en ikinä ole lukena. Ja oli puoli vuotta vanhoja ja 6 kuukautta vanhoja ja taisi olla 8 kuukautta tai joku, niin en ikinä ei ole näkynyt siellä kommenttikentissä semmoista kommenttia. Nyt ilmestyi yhtäkkiä sille ei vastattu hen kommenttiin. On harmillinen kyllä tuo. Minä en ole yhtä kommenttia poistanut, niin se poistelloo mielivaltaisesti kommenttia, vaikka on minkäänlaista vikkoa niissä kommenttiloissa.
semmonen, se on se iso isäntä. Sitten vaikka mulla olisi asetuksesta kuin, että kaikki kommentit julkaista, ei saa panna niitä tarkastukseen, niin kuitenkin se pistää. Sitten sillä saattaa olla tarkastuksessa, ne muuttuu ne asetukset sillä tavalla, että mielivaltaisesti. En tiedä onko toisilla, mutta mulla on aina kiva, enkö minä osaa käyttää sitä. Jotta jos jotain kommenttia teidän laittamoon ei satu näkymäänkään siellä, niin se ei ole kyllä minussa vikää. Minä en poista yhtään kommenttia, olipa ne minkälaisia tahaa, mutta ei niitä huonoja ole ollut. Niillä kun ne automaatit poistaa niitä kommenttia tarkastettavaksi, niin ne ei tajua aina, että onko se mikä, minkälainen kommentti. Harmittaa minua, kun minä haluaisin seurata ja vastata kaikkiin kommenttiloihin, niin kun mulla on aikaa, niin sillä tavalla käyttäytyy YouTube, sillä tavalla käyttäytyy. Ja sitten harmittaa. Tosiaan semmosia, taisi olla enimmillään 8 kuukautta sitten, että ei varmasti ole näkynä kommenttikentässä niitä, niin se poistellaan niitä. Mikäli ei juolahtana mieleen, kun se muisti nyt ne vanhat kommentit julkaista. Paljonhan nämä tubettajat ei vastaile kyllä, mutta mulle se on semmoinen kunnia-asia, että minä haluaisin kaikille vastata. Koska mulla on tätä aikaa vastailla. Varmaan on semmoisia tubettajia kuin on, että ei niillä ole tietysti aikaa, jotka on oikein isoja, niin vastataan. Mutta nyt pannaan alemman ja ei ootellakaan hiilosta sen kummasemmin. Tullaan sitä terveellistä hiilihydraattia sopi tässä. Sitä tullaan tässä. Nämä lakkaa jo vähitellen. Ai! Ei niin kauhean hyvä nuotio nyt ollut. Ja 5000 tilloa jo ja tämmönen nuotio nyt alkaa jo vähän häveä. Tuossa tää polttaa käteen. Tuolta otetaan noita mä oon vähän sivu, että ei tule ihan hirveesti sitä hiilihydraattia. Sekä oot terveellä. Uskaltaako tää tuolta ottaa muuhin? Kyllä siihen näkö. Oho, on aika kuumoon tuo tuli.
tämä velimies teki tämän ritilän. Joo, kyllä nämä paistuu. Terveisiä vuon, velimies. Hyvin toimii ritilä. Pannapas tuo, ettei karkko. Joo. Velimies teki sen Loviisan ydinvoimalla. Ei tietysti ihan kokonaan, mutta melkein. Se oli siellä hitsaamassa niitä tärkeitä kohtia. Niin se osaa vaan, velimies osaa vaan hitsata. Nyt on aika hyvä. Ei tule savupaa. Mokkaa siinä vähän on. Se on hyvä noista kommenttiloista tietää paljon. Kun kommentoitte ympäri Suomea, niin tietää tuota tilannetta vähän joka puolelta. Vaikka mulla nyt ei ole kuin no 3 miljoonaa on nyt kahtelukertoja, niin aina ulkomailtakin tullaan kommenttilaita. Nyt on hyvä rauhallinen ilma, ei tuulikään. Nyt se kamerakin tykkää tämmöisestä ilmasta. Tuolla Canonilla ei muuten tie kyllä oikein mitään. Tuulella. On mulla tuossa, eikä ookaan tuo mikrohuoni. Eikä ookaan paikallaan, mutta ei sitä nyt kyllä tarvii, on sen verran tyynessä ili. Ihmeen tyyntä on vaikka se tuuli tässä aamulla pikkuin. Mulla on ollut lähtö karsimaan noita puita, mutta ei ole sitäkään tullut tehtyä, että sahan kanssa tulisi ja karsisi noita puita vähän. No nyt laittaa olla jo hiilihydraa. Ei se savua ole, se on muuten vaan palannut. Ei nämä nyt hirveästi savunut nämä puut. Ja nettäpäs tuo vielä toisin. Parashan se olisi, kun se tuota olisi punainen hiilos tuossa, niin siinähän se olisi paras paistoma. Milloinkaan ei tunnu niin. On aina niin kiire syömään, että ei. Joo, minun piti lähteä jo aamulla tänne hyvissä ajoin, mutta sain niin paljon sitä uunikalloa, että
Arvelitte, ei sitä jaksa noita makkaroita ennees. On paljon nimiä, joita minä muistan, teidän nimiä tuolta Muolimalta. Taikka noita nimimerkkiä, varmaan joku omalla nimellään, niin, mutta ympäri Suomea on. Ihan tuolta etelästä pohjois. Kiitoksia vaan, kun olette pysynyt kanavalla. Koitellaan tehdä porukalla vielä tässä näitä videoita. Ja paljonhan sitä on sitten, jotka ei ole tilannutkin kahtojia, niin nyt tuota video, tilastot on pikkusen eilä, niin siitä mitä teille näkyy, niin ne on pikkusen eilä se kahtoja määrä. On tilastoissa, jotka minä näen. Minä näen hyvin tarkat tilastot kaikesta noilla videoilla. Vähän turhan niitä tarkat, mutta niitäkin on mukava seurata, niitä tilastoja. Siellä on hyvin tarkat tilastot. Kahtojista, iästä, sukupuolesta ja muasta, mistä muasta on kahtojat. Ja niin niitä seuraan aika tarkasti kanssa. Nyt alkaa makkaraa kyllä olla. Makkarat. Minä silloin lähtissä elokuussa sanoin, että olisi mulla haaveena päästä 5000 tilloin. Ja nyt se on ja vähän ylikin. Ja tuntui tosi mukavalta, kun eilen aamulla oli 5000. Minä panin tilastoista näkymiin sen, missä on isolla se tilaajamäärä. Niin siinä kun minä kahvia join, niin tuli 3 tilloa, kun se naksahtaa niin kuin reaaliaikaisesti siihen. Samoin kun nämäkin kahtojamäärät napsahtaa siihen ruutuun ne reaaliaikaisesti. Silloin kun se tulloo, niin se silloin tulloo mullakin tuolla koneella. Joo, siinä on uskomattoman paljon semmoisia mukavia asioita tässä tupettamisessa. Jotkut on nuo sanonut, että on ikävempiäkin, mutta ei mulla ole ikäviä asioita tästä tullut. Jos joku sanoo, on eri mieltä kuin minä, niin se
kuuluu olla. Ei tupettaja saa ruveta neuvomaan kahtojia, että miten sinun pitää tehdä ja olla. Tehdään vaan videoita. Joo, se on hirveän mukava sitten se, kun tuossa kanavalla rupeaa kommentoijat keskenään keskustelemaan, niin se on kanssa mukava homma siinä. Nyt luetaan makkaran syöntä. Näyttää vähän siltä nuo makkarat. Oho! Oi, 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 miten kuuma. Pidetäpä tuota vähän pois, mennään liian niin kuumaksi. Kyllä se jossain päin Suomeen aika surkea on tuo tilanne. Kun vettä sattuu. Tehän tuossa päässä kunnialla tulee leitille, kun isoja kiviä on ja jyrkkä mäki. Parempa kunnioittaa tuota kelekkoa. Sen verran painava. Jos kuvattuu, niin sille ei mahammi. Ottaa vaikka allergia. Joo, se ahneus kasvaa, vaikka minä sanoin, että
olisin tyytyväinen, kun saisin 5000 tilloja, mutta se vaan on mielessä, että kun saisi vielä vähän enemmän. Teistähän se riippuu. Siinä on muuten... Niin, siinä on muuten... Jotka ei ole tilana minun kanavoon, niin... Se varmaan käpi... Kun rupeaa kahtomaan, niin vähän silmiin se punainen... Suorakaitteen muotoinen ruutu siinä. Ja se varmaan käpi vähän silmiin, kun se on niin kirkas valo. Niin kun nappan vaan hiirellä sitä renkoommin sinä punaisena killota. Sitten ei oo haittoakaan. Tietenkin jos haluatta napata, ei sitä vaan pakko on napata. Sillä tavalla saapi se harmoksi siitä aina. Tämä sinappipurkki alkaa olla entinen. Tässä on muuten tässä sinappipurkin suunnittelussa olisi kehittämisen varro. Nyt kun rupeat tämmöistä litisteltyvää sinappipurkkia panemaan kiinni, niin se ei mene, kun se ottaa nämä on liian korkeat, nämä reunat. Minä olisin sinapin tekijä, niin minä tekisin toisenlaisen. Tätä ei saa millään, sitten kun se tahtoo litistyvä tuommoiseksi, niin sitähän ei sua kiinni. Ja siis rikkaille ihmisille sitä ei ole mitään haittaa, se tämmöisen on heittänyt jo aikoja sitten roskikse. Tää joutuu painamaan hirmu kovaa sitten. Siellä on vielä aika paljon sinappia, niin ei mielellään heittäisi menemään. Joo. Nyt saattaa olla nokinen nuoma. Vaimo säkähtää ja lähtee jo karkkuun, kun minä mään kuin musta ukko tulloo ovesta. Nyt tehdään sillä tavalla, että jos piästään tuon yppylän tuosta, niin lähdetään pois.
on tuo. No niin. Tuo ei ne vittusta mihinkään. Näin tyynellä ilmalla. Korkeintaan pallaa tämä meidän laavu. Viskattaahan vähän tuota.